No niin, mä nostan sänkyä, sä nappaat Archie. Kuulehan nyt, enää. Go! Iso, kiva, varo, se voi hurra. Mä sain sen! Mieletöntä. Ai tosiaan, Tarmo Karvanen. Mä oon siinä pallopää. Oli todella kiva tutustua suhun ja Archiin, mutta mä olin just opiskelemassa pelottelua. Mitä sitä opiskelee sen kun toimit? Älä, uskaltaisin väittää, että olet väärässä. Mut hei, kiva kun käväsi. Anna se tänne! Mun lätsä! Possu!